näki. Sokkepakka. Ok, Otto on kuule niin mahdoton mies, ettei sitä uskosikaan. Ja, as a morning is a long way. Oh. United. I come from United. Minulle on pelle, mutta ei se mitään sinänsä. Missä ollaan? Jossakin jakomeessa tai jäimekin. Kotki on kuullut. Kuulkaa, hyvänä aika ihmiset. Kotki on maailman parassa teräskirisen soittaja. Se pitää paikkansa. Ei ole mikään ministeri, mutta ei saa tulemaan vaan niin perkele hyvä soittaja. Tämä aivan käsittämätön soittaja. Virtuosi, amerikkalainen kitaravirtuosi. Minä tässä puhu paskaa. Ei minä puhu paskaa. Kotke on kotke. Joo, kotke. No, jutellut amerikkalaisten ihmisten kanssa, että jo kyllä me tiedetään, mikä kotke on. Että hän on aivan käsittämätön ja virtuosi. Joo. Se pitää muuta. Ai, se asia. Ai, joo, kotke. Ai, veljä. Mäkkylä. Todella vain. Appreciate it. Tai jotain. On. No mikä tämä nyt sitten on? Mäkkylä. Sinne ei ainakaan. Eikä mä ruvennut huutamaan. Mulla on lieviä mielenterveydessä. Heiriitä on viime aikoina. Mutta minun pitää mennä kotiin ja mennä lääkäriin. Täytyy vielä kohdassa. Kaveri on. Kohti toki. Juusan Aaritsona. Minä soitin Juusan Aaritsona. Mulla on hyvä kaveri Juusan Aaritsona. Siellä on mulla hyviä kavereita Juusan Aaritsona. Saavumme Leppävaaraan, joka on tämän junan päälle asetettu. Jalender, Aalberg ja Somee Toget, Enskatsuun.